Hyvät Inderes TV:n katsojat, tänään meillä on haastattelussa täällä Innofactorin toimitusjohtaja. Tervetuloa Sami haastatteluun. Kiitos. Hyvää kesää kaikille. Kyllä, hyvää kesää täältä kanssa. Sami, julkaisitte tänä aamulla Q2-raportin, niin tuttuun tapaan voisitko aloittaa kertomalla pääkohdat? Joo, ilman muuta. Liikevaihto meillä oli kasvussa, 17,3 miljoonaa euroa saavutettiin liikevaihtoa. Se virallinen kasvuluku on 3,2%, mutta mehän myytiin se Prime-liiketoiminta tuossa Q1 lopussa, eli semmoinen oikea vertailukelpoinen orgaaninen kasvu on sitten kuitenkin 7,6%, eli siinä mielessä ihan ok tulos, pikkuhiljaa tuo kasvu niin kuin kiihtyy ja meidän tavoitehan on se 20% sitten pitkällä tähtäimellä, mutta mennään sinne askeleelta, toivottavasti pian päästään tuon 10% yli tuossa kasvussa. Ja mikä oli niin kuin iloisinta tässä kasvussa, niin se jokainen maa meidän 4 maasta Pohjoismaissa kasvoi, eli siinä mielessä tosi kiva tulos tuon liikevaihdon kasvun osalta. Kannattavuus 2,1 miljoonaa euroa, se oli 1,6% enemmän kuin viime vuonna, eli about samalla tasolla 12,1% liikevaihdosta, eli ihan hyvällä tasolla sinänsä kannattavuus ja Suomessa, Norjassa ja Tanskassa tehtiin positiivista kannattavuutta, sitten Ruotsissa oltiin pikkusen negatiivisella, että se oli ehkä semmoinen vähän varjopuoli tuossa, mutta tavoitteena on toki, että kaikissa maissa saataisiin sitten jollakin aikavälillä kannattavaa liiketoimintaa. Ja tilauskanta oli semmoinen niin kuin ehkä isoin valopilkku, 72,7 miljoonaa euroa, ehdottomasti niin kuin isoin tilauskanta Innofactorin historiassa koskaan, lähes 30% kasvu viime vuodesta, että myynti on meillä hyvin onnistunut ja kiitos asiakkaille, jotka luottaa meidän palveluihin ja on halunnut ostaa meiltä ratkaisuja. Eli siinä mielessä niin kuin hyvää onnistumista ja sinänsä sekä liikevaihdossa että käyttökatteessa kuitenkin oli meidän historian paras toinen kvartteri. Eli ei tähän nyt sanotaan missä tapauksessa pettynyt voi olla, että ihan hyvä tulos. Ainahan voisi kasvaa enemmän ja olla kannattavampia ja sitä pyritäänkin jatkossa tekemään, mutta tähän hetkeen, tähän tilanteeseen ehkä se tietyn tyyppinen tasaisuus on mun mielestä niin kuin tärkeää, kun markkinoilla on ollut epäilyksiä meidän muutaman vuoden takaisten pienten rämpimisten jälkeen, kun näitä integraatioita Pohjoismaissa tehtiin, että saadaan nyt semmoinen tasainen, luotettava kasvun ja kannattavuuden niin kuin vire pidettyä yllä. Ja tämä nyt on, no Joni varmaan muistaa paremmin, kuinka monessa kvartteri peräkkäin tämä on, kun kasvetaan ja kannatetaan, mutta suuruusluokassa varmaan niin kuin insinööri voi aina sanoa suuruusluokissa, niin ehkä 10 suuruusluokassa kuitenkin. Taisi olla juuri 10 kvartteri. Jos jatketaan vähän, kuten sanoit, niin liikevaihto kasvoi kaikissa maissa ja tilauskanta jatkoi edelleen vahvaa kasvua. Kuitenkin jos mennään vähän syvemmälle maakohtaisesti, niin voisitko hieman maakohtaisesti kuvata vähän kehitystä ja odotuksia loppuvuodelle? Joo. No sanotaan, että meidän supersuorittaja tässä kvartterissa oli ehdottomasti Norja, että siellä oli todella voimakasta kasvua ja hyvin kannattavaa liiketoimintaa. Varsinkin vertaa niin kuin aikaisempiin tai viime vuoteen, niin Norjassa on tehty todella huippuhyvää duunia ja päästy niin kuin todella niin kuin voimakkaaseen kehitykseen. Tanska oli aika varma suorittaja sinänsä tasaisella tasolla ja sitten Ruotsissa oli sitten hieman noita kannattavuushaasteita, mitä tuossa mainitsinkin ja Suomi teki semmoisen niin kuin tasaisen suorituksen, että siinä nyt ehkä Suomessa vähän vielä niin kuin sulatellaan sitä liiketoimintamyyntiä ja sitten täytyy vähän uudelleen hakea sitä niin kuin taas sitä suuntaa, mutta siinäpä nyt ehkä niin kuin kokonaisuudessa. Ruotsin osalta ehkä vielä, jos tarkentaa, mitä tuossa konferenssipuhelusta vähän niin kuin haistelin fiiliksiä, niin miten odotuksia on kannattavuuskäänteen osalta, että
jos ymmärsin oikein, niin loppuvuotta kohti kuitenkin odotatte, että kääntyy niin kuin positiiviseksi. No ehdottomasti odotetaan ja uskotaankin siihen. Ruotsissa on nyt ennen kesää he sai aika monta tämmöistä merkittävää kauppaa klousattua myös, että se tuo semmoista pohjaa ja uskon vahvistusta sille, että tämmöinen selkeä käänne sielläkin saataisiin tapahtumaan. Minkälaisia muuten havaintoja teillä sitten oli tuossa Q2? Raportissa ainakin oli muutamia. No joo, sanotaan, että kyllähän tämä nyt niin kuin korona jälkeinen aika tietyllä tavalla, vaikka nyt ei ole vaikea puhua koronan jälkeistä ajasta, kun näitä koronalukuja nyt tässä katselee, mutta periaatteessa tuo korona nyt on kääntymässä kuitenkin voitoksi ja ollaan siirtymässä tämmöiseen koronan jälkeiseen aikaan, niin sillä on niin kuin erityyppisiä vaikutuksia selkeästi tähän, että yksi on tietenkin ihmisten jaksaminen ja muuta, että on tämä korona-aika ollut aika haasteellista varmaan monelle, ja se on sitten johtanut tässä toimialalla vähän normaalia isompaan vaihtuvuuteenkin, eli ihmisiä vaihtelee yrityksistä toisiin, ja se nyt ei, liiallinen vaihtuvuus ei välttämättä niin kuin paranna liiketoiminnan lukuja, että se on varmaan haaste vähän kaikissa tämän IT-palvelualan firmoissa, että sitä vaihtuvuutta on vähän turhan paljon, mutta mä uskon, että se on kuitenkin vähän niin kuin hetkellinen ilmiö, että se oli vähän niin kuin patoumaa, tietenkin korona-aikana sitä vaihtuvuutta oli aika vähän, niin sitten sen on tullut tämmöistä patoutunutta vaihtamistarvetta ihmisillä, ja eikä siinä mitään, se on sinänsä luonnollista ja inhimillistä. Sinänsä mun mielestä on tärkeää nyt keskittyä tämän koronan jälkeiseen aikaan, tämmöiseen hybridityöhön, me on lanseerattu siinä myös uutta toimintamallia, että miten ihmiset pystyy sitten koronan jälkeen mahdollisimman hyvin työskentelemään. Innofactorissa etätyö on ollut aina sallittua, mutta nyt sitä tullaan tekemään todella paljon enemmän. Me tehtiin kyselyitäkin siitä, että siihen täytyy luoda niin kuin selkeät pelisäännöt. Meillä on tulee olemaan minimipelisääntö, että joka toinen viikko vähintään pitäisi olla toimistolla tai asiakkaalla niin kuin face-to-face fyysisessä kontaktissa muiden työkavereiden kanssa, että saa sen spiritin pidettyä yllä, saa innovaation pidettyä yllä, että niin kuin ihmiset pystyy paremmin innovoimaan keskenään ja niin edelleen. Että nähdään, että se on niin kuin tärkeää, mutta luotetaan siihen meidän itseohjautuvan tiimimalliin, että jokainen tiimi niin kuin valitsee sen oman toimintamallinsa tapansa. Meidän suositus on jokaiselle tiimille, että olisi 1-2 tämmöistä, ollaan yhdessä päivää niin kuin viikossa ja sitten se loppuaika ihmiset voisivat tehdä niin kuin etänä, mutta sekin niin kuin riippuu paljon tiimistä ja siinä nyt on sitä vastuuta ja empowermenttia ne tiimeille halutaan antaa, että jokainen tiimi voi miettiä sen oman parhaan toimintatapansa, miten haluaa toimia, että se varmaan tulee olemaan niin kuin iso asia nyt sitten tässä kesän jälkeen, että miten tämä uusi toimintamalli saadaan aikaiseksi. Ja siihen liittyy sitten tietenkin sekin, että missä roolissa ne toimistot tulee jatkossa olemaan. Pitääkö sitten toimistojen layouttia lähteä vähän niin kuin muuttamaan uudenlaiseksi, tai pitääkö toimistotilan määrää niin kuin vähentää tai ei tai muuta. Et siinä on niin kuin paljon niin kuin asioita liittyy tämän koronan jälkeiseen aikaan. Toki se on meille niin kuin superiso liiketoimintamahdollisuus yhtä aikaa, että kun me tehdään niitä palveluita ja tarjotaan niin kuin asiakkaalle, joka mahdollistaa tätä hybridityöskentelyä, niin nähdään siinä kyllä semmoista kysyntäpiikkiä sitten myös kesän jälkeen. Ei olla pitkä aikaa näillä videoilla puhuttu teidän tuoteliiketoiminnasta, niin voisitko antaa pienen päivityksen, että miten eri tuotteilla menee? Mielellään, ja tämä on niin kuin tosi ajankohtainenkin aihe, koska ihan pari viikkoa sitten Microsoft valitsi meidät niin kuin vuoden ohjelmistotuotekumppaniksi Suomessa lähinnä tämän Dynasty-tuotteen ympärillä, että meillä on 2 semmoista tavallaan kruununjalokiveä tässä tuotepuolella. Toinen on tämä Dynasty, ehkä se isoin niistä, jota on yli 30 vuoden ajan tehty niin kuin Suomessa, se on yritysoston kautta tullut meille selkeä markkinajohtaja. Asiahallintapuolella ollaan nyt laajennettu dokumenttihallintaan, arkistopuolelle, se on tiedonohjausjärjestelmä isona osana takana ja monia muita lisäpalveluita, sähköistä allekirjoitusta, kokoushallintaa ja niin edelleen. Se on laaja ohjelmistokokonaisuus ja siinä meillä on
noin 300 asiakasta ympäri Suomea, isoja valtionhallinnon organisaatioita, isoja kaupunkeja, pienempiä kuntia ja niin edelleen ja muuta soveltuu tietyn sektorin, myös yksityissektorin yrityksille. Siinä nähdään isoa kasvupotentiaalia ja siihen halutaan ehdottomasti satsata ja me ollaan nyt sitä integroitu paljon tähän SharePoint Teams-maailmaan myös ja sieltä nähdään niin kuin lisäkasvumahdollisuuksia yhdistettynä tähän dokumenttihallintaan. Ja siihen ympärillä meillä on tämä TeamsMate-tuote myös tämmöiseen niin kuin Teamsin parempaan hallintaan, joka soveltuu tähän kokonaispakettiin hyvin. Et siinä on niin kuin semmoinen keskeinen paketti. Sitten Ruotsissa meillä erityisesti tehdään tätä ja koitetaan toki mennä muihinkin Pohjoismaihin, mutta tätä lähinnä ammattiyhdistyksille, mutta muillekin tämmöisille niin kuin membership-based organizations, tämmöisille jäsenistöön perustuville organisaatioille olevaa tämmöistä toiminnanohjausmalli softaa, joka on rakennettu Microsoft Dynamics CRM ympärillä ja siinä on hyvin päästy sitä kehitystä, se on nyt viety pohjoismaiset tasolle se kehitys ja päästy hyvin eteenpäin ja siinä on isoja merkittäviä hyviä asiakkaita, joiden asiakastyytyväisyyskin on erittäin hyvällä tasolla. Ja muuta on saatu siellä paljon positiivista aikaa. Sitten tämä Data Site on tähän datahallintaan, mikä on Azure semmoinen Synopsys uusi juttu, jonka ympärillä on tehty, että se on ihan uusinta uutta Koreaa, sillä pystytään tosi paljon tehostamaan tämmöistä analytiikkaratkaisuja organisaatioille, sillä kerätään dataa, siellä on konnektoreja, tosi moneen kymmeniä, ellei sataakin konnektoria erilaisiin järjestelmiä, joista pystytään keräämään sitä dataa semmoisen valmiiseen datamalliin ja sitten meillä on toisesta raporttia sen ympärillä valmista ja voidaan tehdä asiakaskohtaisia ja pystytään hyvin kustannustehokkaasti ja vakuuttavasti tuomaan asiakkaalle tämmöistä ihan mahdollisimman niin kuin uusinta uutta raportointia ja analytiikkajuttua. Se on lähtenyt hyvin lentoon se tuote myös, että nähdään niin kuin tosi hyvää niin kuin kehitystä tämän meidän tuoteliiketoiminnan ympärillä ja vaikka me myytiin se Prime-tuote pois ja sillä tavalla niin kuin tavallaan otettiin aika iso riskikin siinä, että meidän niin kuin lisenssi ja jatkuvan palvelut, mitkä perustuvat näihin tuotteisiin, niin menisi alaspäin, mutta silti on pystytty pitämään se 25% osuus siellä, joka on tärkeää ja pitkällä tähtäimellä me niin kuin haluttaisiin, että se kasvaisi noin 1/3 meidän liikevaihdosta, eli sillä olisi monia positiivisia vaikutuksia sitten meidän liiketoimintaan sekä kasvuun että kannattavuuteen ja ehdottomasti niin kuin siihen pyritään sitten jatkossa kasvattaa näiden tuotepohjaisten liiketoimintojen osuutta. No, tuosta onkin hyvä jatkaa sitten niin kuin kasvun osalta. Kerrotte raportissa, että teidän tavoitteena on kiihdyttää kasvua edelleen ja tuttuun tapaan niin kesällä päivitätte yleensä strategioita ja mitä tässäkin nyt raportissa sanotte ja sitten, että elokuussa voi odottaa ehkä jotain pieniä taas tarkennuksia. Ihan elokuun lopussa meillä on hallituksen kokous, taitaa olla ihan elokuun viimeinen päivä tai toiseksi viimeinen päivä, että ei kannata keskellä elokuuta odottaa, mutta sen elokuun lopussa jo. Joo. Jos näitä teemoja mietitään, että jos se kasvu on teemana, niin paljon on ollut tapetilla just nämä muiden maiden kehitys ja ehkä sitten niin kuin tämän teidän vahvistuneen taseen myötä myös niin kuin tämmöinen epäorgaaninen kasvu on taas niin kuin ollut siellä työkalupakissa vahvemmin esillä, niin voiko sä tässä vaiheessa jo paljastella vähän, että minkä suuntaisia teemoja tuossa voisi niin kuin tarkemmin odottaa? No mä se epäorgaaninen kasvu, yritysostot pidetään sillä tavalla työkalupakissa, kun on ollut tähänkin asti, että siinä ei varmaan tule mitään muutoksia sinänsä. Se mitä me siellä strategiassa keskitytään, niin se lähtee niin kuin tarjonnan kautta, eli mehän pyritään Pohjoismaissa mahdollisimman yhtenäiseen tarjontaan ja pyritään nyt, on tehty jo erilaisia harjoituksia siitä, että miten me saataisiin se tarjonta vastaan mahdollisimman hyvin näitä kasvumahdollisuuksia, eli missä me nähdään niin kuin isoimmat kasvumahdollisuudet, niin me se tarjonta niin kuin koitetaan keskittää siihen. Ja tästä Prime-liiketoiminnasta luopuminen oli yksi osa tätä harjoitusta jo vähän niin kuin ennakkoon, mutta pyritään siihen, että me mietitään, että mitkä on ne niin kuin keihäänkärit, ne alueet, missä me pystytään erityisesti kasvamaan ja rakennetaan meidän tarjonta sitten pohjoismaisesti, se kuvaa meidän tarjonnasta sen mukaiseksi.
sitten se, että mitä se tarkoittaa niin kuin missäkin maassa, niin se ehkä me jätetään sitten enemmän siihen seuraavaan vaiheeseen ja niin kuin maiden vastuulle itse miettiä, että kun tämä nyt on tämä tarjonta tällainen, halutaan voimakasta kasvua, niin mitä niissä maissa sitten pitäisi sen ympärillä tehdä, että ei ehkä lähdetä niin kuin sen strategian kautta niin kuin liian voimakkaasti ohjaamaan sitä maiden toimintaa, vaan heidän pitäisi sitten itse jokaisen maan miettiä, että mitä se heidän osaltaan sitten tarkoittaa. Ehkä voi olla, että Suomen osalta voidaan sitten, kun Suomi on niin iso osa niin kuin meidän liikevaihdosta, niin ehkä jo siinä strategian yhteydessäkin mahdollisesti sitten jotain julkaista, mutta niin kuin lähtökohtaisesti maat sitten tekee ne niin kuin valintansa sitten itse. Okei, kiitos Sami kommenteista ja hyvää kesää sinne Innofactorille ja Inderes TV:n katsojille. Kiitoksia paljon ja oikein hyvää kesää kaikille. Nyt onkin ollut aika kuuma kesä, nyt on vähän onneksi hellittänyt, mutta ilmeisesti sitä kuumuutta on takaisinkin tulossa, että koitetaan nyt nauttia siitä. Suomessa on niin kuin harvoin ollut näin hyviä kesiä. Oikein hyvää kesää kaikille.